Moi kaikki! Ja tänään me kuvataan, ottakaa me kerrottaa ovenkin. Me kuvataan mysteerijuomahaaste. Meillä on tuossa paljon eri kokeja, ne ei nyt näy tässä, mutta... Niin, ja toinen kysyy, kun meitä ei ole nyt kolmea täällä. Mä katson se kuvaa, koska meillä ei ole mitään peiliä, että mä näkisin. Mut niin, niin totta, meillä on... Kummatkin kysyy, että mä kysyn aina niinku Aavalta kysymyksen, että vaikka et kuinka paljon Otavassa on tähtiä. Esim. Tämmönen. Joo. Ja niinku, tota, jos se vastaa oikein, saa itse päättää, minkä mukin se tuolta ottaa. Me ei nähdä, niin siis niitä, että mitä siellä on. Ja jos se arvaa väärin, niin mä saan päättää, minkä mukin mä otan Aavalle. Joo. Ja kyllä te tajuutte sitten ajan myötä. Niin. Joo. Ja siis se, mikä muki ekana tulee esiin, nyt tulisi vaikka nyt, jos nyt leikisi, olisi vaikka ketsuppia. Meillä ei ole ketsuppia. Niin. Mutta jos nyt olisi, niin sitten jos se ottaa, niin sitten siihen muki rupeaa aina kerää sitten niitä muita, kun meillä ei ole nyt tässä mitään muuta mukia, johon me voidaan kerätä niitä. Niin, niin mut aloitetaan. Ja voiko mä kysyä nyt ekaa kysymyksen? Mikä olisi hyvä kysymys? Ja me ollaan meidän kylpyhuoneessa. Tää tulee ihan randomilla, sä et välttämättä tiedä tätä. Joo. Monta sänkyä mulla on ollut, niin kun sä oot käynyt meidän leikkimässä sen aikana. Tai sillä se on meillä. Niin mulla on ollut sänkyä. Sänkyä. Niin kuinka monta eri sänkyä? 2. Oota. Ei, 3. 3. Joo, eli Aava saa ite valita tuolta yhden. Ja mä otan varmaan täällä. Mikähän täällä on? Sokeri. Tätä ei ole siis kauhean paljon, mutta no. Monta koiraa meillä on ollut ennestään, kun Roni ei ollut vielä meillä? Joo, otetaanko tää silleen, että on niinku 2 arvausta? Joo. 2. Se on onko enemmän vai vähemmän? No ei, kun sä arvaat sen sitten heti. 1. Joo. Mun mielestä ainakin 1. No niin, eli jes, mä saan päättää itse. Mä otan, musta tuntuu, että tää voisi olla aika hyvä. Kato. Auka se! Jääte! No. Ei! Mä oon tämmönen vaista. Sori, kun mä koko ajan katon tälleen, mut ku... Niin, muuten se ei kuvaa. Niin. Sitten multa kysymys. Tai sovitaan, että näiden pitää olla niinku itseen liittyviä tälleen. Joo. Silleen. Jännästi. Sori, kun mä hivelen koko ajan tukkaa. Kuinka monta eri väristä, niinku, kuinka eri monta niinku tukan väriä mulla on ollut? Punaista. Mm. Ja sinistä. Onko se varma vastaus? Sitten et voi enää peikata uudestaan. Joo. Mulla on ollut punaista, mustaa ja sinistä. Joo. Sota mitä mä ajattelen? Eli mä valitsen sulle. Joo. Mä otan tämän. Joo. Sastastikkeet! Se haisoo se. Varmaan. Niin kun musta tuntuu, että se oli keskellä. No millä me kaupitaan? Olet kylmä saada sinne. Sokeria ja salsa. Aavalla on vielä tuossa sen mukissa sitä, koska älä nyt sormilla sitä sieltä. En laittanut. Laitoit vähän se. Hyi. Ihan sama. No mut niin. Ja me otetaan sitten, kun Aavalla tulee joku juominen tuolta. Meillä on enää 3 juttua siellä. Niin sitten me laitetaan sen salsakasti sinne. Ja näin sitten. Joo, näin. Nyt kysy mut kysymys. Mikä mun lempiväri oli ennen kuin mun lempiväriksi muuttui pinkki? Ja ei tarvi, jos mä sanon vaikka, että vihreä, niin ei oo mikään mintun vihreä. Sininen. Mm-mm. Oranssi? Ei. Se olisi just ollut se vihreä. Just joo. Saanko mä nyt valita tuolla? Saat mulle. Sulleko? Niin. Musta tuntuu, että olisiko tää vähän tähän. Grillimalta. Yes. Ota. Kaavis sitä sieltä. Kyllä mä saan sen sieltä. Din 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 din.
varmaan likaista. Mitähän meillä on vielä? Meillä on se maito ja mehu. Eiku maito ja vesi. No niin. Sitten mä kysyn kysymyksen. Eli kuinka monta YouTube-kanavaa mulla on niinku yhteensä ollut? Aina kun se lasketaan kaikki sun ja aloitetaan niitä yhteiseksi. Ei kun vaan mun, missä mä olen yksi. Yksi. Sitten onko tämä varma vastaus? On. Eli ettei enää voi veikata. Niin. Mulla on ollut kolme. On. Missä sä tiedät? Mä vaan sekoitan. Kyllä mä en tiedä. Eikö siis? No niin, tervetuloa, olen lopettanut. Eli siis mä sain maitoa. Ja mä sain vettä. Mulla on grillimaustetta. Ja sit mulla on jääteetä. Ja se näyttää tältä. Joo, ja mulla on täällä sokeria. Nyt mä katson koko ajan, kun se vettä lopettanut. Ja salsakastiketta. Ja nyt meidän pitää juoda nämä. Ja tää tuoksuu ihan jääteeltä. Ei tässä yhtä niinku tuoksu se. Niinku grillimaustetta. Mulla on grillimaustetta ja maitoa täällä. Aina, sopa on noin. Oh my god, miten hyvää! Onko? Saanko maistaa? Juu, sitä on... Kannattaa maistaa sitruunan jääteetä. Hyi. Makeeta. Tästä pistettiin. Juuri. Kiitos kun katsoitte tän videon. Te tuli paha olo. Vaikka tää on ihan hyvää. Tää ei todellakaan ole hyvää sokerista salsakastiketta. Mut joo, kiitos kun katsoit tän jo. Joo, mennään seuraavassa videossa. Moikkaa!